Terve Lauri. Terve. Voisitko aluksi kertoa hieman itsestäsi ja millainen tila teillä on? Joo, eli mä oon Lauri Koljonen ja mä oon luomumaidon ja naudanlihan tuottaja tästä Teuvalta Etelä-Pohjanmaalta. Ja meillä on noin 300 lypsylehmää ja kylvetään semmoista keväisin 400 hehtaarin kylvöalaa pääasiassa rehuviljaa oman karjan tarpeen. Eläimiä on yhteensä joku 800-900. Eli me viljellään pääasiassa niin kuin rehuviljaa meidän oman karjan tarpeisiin, eli herne, kaura, vehnä, ohra, seosviljoja ja sitten ohrakaura, seosviljoja. Samalla perustetaan sitten niin kuin nurmia, säilörehukasvustoja viljan alle tai kylvetään kerääjäkasveja. Ja miten tärkeä kylvökausi on teidän tilallanne? No kylvökausi on niin kuin tosi tärkeää, että kylvökauden aikana täytyy levittää talven aikana kertynyt lanta tehokkaasti oikeaan käyttöön, koska me ollaan luomuviljelijöitä. Sitten meidän täytyy perustaa laitumet, tulevan vuoden säilörehunurmet ja tietysti sitten se meidän väkirehuruokinta eli rehuvirlia oman karjan tarpeisiin, niin se täytyy varmistaa siinä kevään aikana, että se tapahtuu. No, millainen kone teillä oli aiemmin? Meillä oli aiemmin 4-metrinen kylvökone, 4-metrinen aika raskas kylvökone, noin 4 kuution säiliöllä. Ja se palveli meidän tarpeita ihan hyvin. Pystyttiin sitä 400 hehtaarin kylvöalaa sillä kylvämään ihan tehokkaasti, mutta semmoinen kylvökone meillä oli ennemmin jo. No, mikä sai teidät etsimään uutta konetta? No me haluttiin etsiä uutta konetta sen takia, koska edellisen koneen vaihto tuli ajankohtaiseksi ja me haluttiin niinku kylvötehoa lisää, että me ei niinku pelkästään haluttu kylvöleveyttä, vaan meitä kiinnosti erityisesti se säiliökoko, että kun me ei tuon apulannan kanssa ei pelata, niin suurta säiliökokoa etsittiin ja sitä, että tarkoitus olisi niinku tulevaisuudessa kylvöalaa niinku kasvattaa eikä pienentää niitä. Koneen pitäisi niinku sitä tavoitetta palvella. Miksi päädyitte juuri Junkarin V-sarjaan? No Junkarin V-sarja rupesi kiinnostumaan tietysti sen takia, että tietysti se, että niinku tuote on kotimainen, rupesi kiinnostumaan se, että todennäköisesti tämmöinen niinku jälleen markkinoinnin ja varaosat on sesongin aikana niinku ilmeisesti aika lähellä. Ja sitten toinen juttu se, että Junkkaris oli muihin valmistajiin nähden se, että siinä oli tosi iso ero siinä säiliökoossa ja sitten siinä markkinoinnin pieni tehon tarvetta, mitä mä en aluksi uskonut, mutta aloin siitä kiinnostumaan. Ja sitten yksi tärkeä pointti on tietysti tuo mekaaninen kylvötekniikka, että on aika semmoista niin yksinkertaista tekniikoista, niin alkoi tämä Junkkarin mekaaninen tavallaan se kylvökoneen vetomekanismi alkoi kiinnostamaan. No, onko se osoittautunut käytännössä toimivaksi ja helppokäyttöiseksi? No kyllä sanotaanko, että kun se kylvöala on kumminkin semmoinen, että tavallaan jos tapahtuu kylvövirheitä, niin on sen verran kova urakka niin kylvää uudestaan, niin se on sanotaanko niin itseä rauhoittava tekijä, että kun tavallaan kylvöraktorin takalasista niin näkee ne mekaaniset ketjut pyörimässä, niin silloin niin itsellä on kaiken aikaa siellä pellolla se tieto, että se kylvökone syöttää, niin se antaa vähän semmoista varmuutta. Varsinkin ensimmäisenä keväänä, kun kone on täysin uusi, niin se antaa vähän semmoista varmuutta siihen tekemiseen. No nyt kun ensimmäinen käyttökausi on takana, millaiset kokemukset teille on jäänyt Junkarin V-sarjasta? No kokemukset on pääosin kokemukset on oikeastaan tosi hyvät, että ensimmäinen asia mitä mietin, että meilläkin on osa pelloista on savimaita, niin aluksi epäilin tuplavannasta, mikä tulee tavallaan viimeisenä koneen perässä, mutta se osoittautui kyllä, että se kylvää haluttuun syvyyteen ja pieni vetotehon tarve kyllä yllätti, että edelliseen 4-metriseen koneen verrattuna niin varsinaisesti kylvön nopeutta ei tarvinnut pudottaa pellolla ollenkaan. Ja kyllä pieni suuri säiliökoko, niin se osoittautui
osoittautui ihan niin kuin nimensä veroseksi, että täyttö kertyy ja kertyy vähemmän. No, onko suuri säilöö vähentänyt täytökertoja käytännössä? On se vähentänyt tosi paljon, että tavallaan jos meillä on niin kuin kylvömäärä lähentelee 300 kiloa hehtaaria, apulantapuolelta laitetaan hernettä ja viljaa siemen puolelta, niin käytännössä mä pystyn säiliöllisellä kylvämään 17,5 hehtaaria, niin se on noin semmonen 3-4 säiliötä päivässä, niin kyllä 4-metrisellä koneella täyttökertoja, jos yritti samaa määrää, niin kertyi kyllä niin kuin tuplat enemmän. Mm-hmm. No, miten arvioitte koneen työtehokkuutta verrattuna edellisen koneeseen? No, edellisellä koneella sai tehdä kyllä ihan 2-14 tunnin päivän, jos tavoitteli semmoista 35-40 hehtaarin kylvöpäivää, mutta nyt tänä keväänä tehtiin semmonen noin vuorokauden aikana saatiin 75 hehtaarin ala kylvettyä, että kyllä se varsinkin isoilla, kun lohkokoko kasvaa, niin se työteho kyllä huomaa, että se kasvaa myös samalla suhteessa siihen nelimetriseen. Miten kone toimii erilaisilla maalaajilla? No kone toimii tavallaan sillä lailla, että mitä karkeampaa ja savisempaa se maa on, niin siellähän on sylintereissä ne rajoitin liuskat, että Savimailla on huomannut, että sitä painatusta pitää laittaa enemmän ja mitä kevyemmäksi se maaperä menee, niin kuin esimerkiksi turvemaihin, niin sitten konetta pitää vähän kepittää, että sylinterin männät pitää olla vähän pitemmällä. Että se on tavallaan sillä, että ei ole työsyvyys automatiikkaa, mutta mun mielestä aina kun peltoja kylvetään, että varsinkin lohkokohtaisesti, niin kyllähän siellä välillä pitää käydä katsomassa, että tapahtuuko se kylvö oikeaan syvyyteen ja lauttaako kone ja näin. Niin samallahan niitä sylinterejä sitten tarkistaa, että onko se painatus sopiva sille maalle. No, onko vetotraktorin tehon tarve vastannut odotuksianne? No on kyllä, että ei nyt varsinaisesti kyllä ihan 200 hevosvoimaisia traktoreita tilalta löytyy, mutta enemmän jännitti itseä se, että se ruuvin, tavallaan täyttöruuvin öljykierto, että rasittaako se traktorin hydrauliikkaa ja syökö se tehoa, mutta se on osoittautunut, että se kyllä vaatii hydraulipumpulta aika vähän, että traktorin työ kohdistuu pelkästään siihen kylvökoneen vetämiseen. Että täysin samalla koneella mä oon kylvännyt semmoisen 15 vuotta, että samalla traktorilla vedin sitä 4-metristä mitä tätä nykyistäkin konetta. On yllättänyt, joo. Onko jokin ominaisuus ollut erityisen hyödyllinen arjessa? No se ominaisuus on ollut tosi hyödyllinen, että tavallaan kun tämä Junkkari tuplakiekko vannas, niin apulanta ja siemenpuoli syöttää samaan vantaaseen. Että edellisessä koneessa, kun kylvettiin herneviljasekoituksia, niin apulantavantaat syöttivät hernettä ja siemenvantaat syöttivät viljaa. Mutta nyt kun kaikki menee samaan vantaaseen samalle rivivälille, niin vantaitahan ja kiekkoja pyörii tuolla puolet vähemmän. Ja sitten toinen, kun kylvökausi meillä etenee, niin ruvetaan kylvämään näitä viljasekoituksia, eli esimerkiksi ohrakauraa, niin silloinhan koneen takaa voi nuo sekoitusruuvin läpät kääntää toisinpäin. Eli periaatteessa apulantapuoli täyttää siemenpuolen, eli samalla kiertokokeella saadaan syötettyä tavaraa apulantapuolelta siemenpuolelle ja koko säilöllä voidaan kylvää samaa tavaraa. Niin 5,7 tonnia latasin koneeseen ohrakauraa ja kylvin säiliöllisellä 25 hehtaaria. Että se on kyllä tosi hyödyllinen ominaisuus. Miten arvioitte koneen käytettävyyttä ja päivittäistä huoltoa? No, koneen käytettävyys on periaatteessa tosi yksinkertainen, että kun vantaat on tuolla koneen perässä, niin jos tulee puhdistustarpeita tai
on esimerkiksi pehmeää maata, mihin ne kuraantuu, niin ne on helppo huoltaa tuolta koneen perästä. Rasvauskohteet noille kylvökoneen pyörästyaksiloille on jaettuna neljään vai 5 eri nippuun. Että kyllä kone on niinku sillä lailla päivittäin käyttöön. Sanotaanko, että niinku seisaaltaan ja polviasennosta koneen saa kyllä niinku huollettua ja kaikki käyttötoiminnot pelattua. Että niinku makuasennosta tarvitsee tehdä hyvin vähän. No, miten olette kokeneet yhteistyön Junkarin ja jälleenmyyjän kanssa? No kyllä varsinkin niinku koneen niinku käyttöönottovaiheessa niin saatiin niinku askarruttaviin kysymyksiin ihan se apu mitä tarvittiinkin. Että ainahan kun niinku, kylvökonehan on siitä niinku petollinen kone, että siinä niinku näkee sen kätteensä työnjäljen aika nopeasti. Viimeistään 2 viikon päästä niin siitä kyllä niinku Junkkarilta saatiin se apu, että tavallaan käyttökoulutuksessa kun kone seisoo tässä pihalla, niin siinä niin kuin ymmärtää tietyt asiat, mutta sittenhän se todellinen oppiminen vasta alkaa, kun se lyödään tuonne peltoon kiinni. Niin siinä kohtaa kyllä saatiin apua ihan sen verran, mitä tarvittiinkin. No, mitä sanoisitte viljelijälle, joka harkitsee Junkarin Vesarin hankintaa? No jos kiinnostaa kotimainen kone, missä on iso säiliökoko muihin vastaavan levyisiin koneisiin nähden ja sanotaanko, että jos kiinnostaa traktorin pieni vetotehon tarve, niin ehdottomasti suosittelen, että ei siinä, en nyt osaa kenenkään muun viljelijän tarpeita sanoa, mutta että niin kuin vastasi niitä ominaisuuksia, mitä itse lähdettiin hakemaan, niin se kai se nyt niin kuin tärkeintä on, että omalta kohdalta ainakin. Joo, kiitos Lauri. Joo, kiitos.